Tanssin taikaa ry tarjoaa Jyväskylän seudulla monipuolisesti tanssin opetusta ja heiltä löytyykin lukujärjestyksestä muun muassa Foxia, mitä lähdetään tänään katselemaan tänne Ahjokeskuksen tanssistudioon. Ja jututetaan samalla Tanssin taikaa ry:n puheenjohtaja Lauri Pitkästä. Mennään! Täällä Ahjokeskus täyttyy jo kovasti tanssin harrastajista, mutta mitä pystyisit Tanssin taikaa ry:n puheenjohtaja Lauri Pitkänen kertomaan teidän yhdistyksen toiminnasta? No, me ollaan 2005 perustettu seura ja pyöritään ihan pelkästään lavatanssien ympärillä. Ja kaikkina muina päivinä viikossa, paitsi lauantaina, ei ole kursseja. Että tosi aktiivista toimintaa, että Suomessa on tosiaan 2 000 jäsenen seuraa ja meillä on täällä toinen löytyy Turusta, että me on saatu yli 1 000 maksanutta jäsentä. Itse tämä lavatanssi, niin kuin tämä kulttuuri, miten se nyt on tähän muodostunut, eli kun on tullut näitä seuroja, niin nämä alkoi tulla 90-luvun loppupuolella, eli 97 vuonna alettiin perustamaan seuroja tänne Suomeen. Nämä parit, jotka siihen aikaan kilpaili, niin sanottiin näistä lavatanssikilpailussa, eli Tango SM ja Seinäjoella ja oli Valssi SM ja Humpa SM Lappeenrannassa. Ja niin ne parit sitten lähti kehittämään sitä lavatanssia sillä omilla paikkakunnilla, niin kuin mekin emänän kanssa, niin me ollaan vanhoja kilpailijoita, jotka on sitten innostuttu. Ja siihen aikaan ei ollut lavatanssin opetusta, eli se oli kilpatanssiseuroilla vähän semmoista pakkopullaa. Mekin sitten pyydettiin muutamia tanssiopettajia ihan oikeasti, että olisi niin kuin ruvennut panostamaan tähän, niin ei ketään kiinnosta. Ne sanoi suoraan, että ei kiinnosta, niin sitten me vaan lähdettiin ja opiskeltiin itse opettajiksi ja ensin ohjaajiksi ja sitten opettajiksi. Ja sieltä se on pikkuhiljaa ja sitten tämä porukka on vaan niin kuin ottanut omakseen nämä meidän opettajat, ketä meillä on. Ja porukkaa riittää kursseilla ja täällä on tosi mukava meininki aina, että tämä ei ole semmoista kirjapiposta touhua ollenkaan. Tänä päivänä tästä tanssista on tullut enemmän ja enemmän harrastus, niin kuin harrastusten joukkoon, yksi liikuntamuoto. Ja me koitetaan tarjota ja sitten täyttää niitä toiveita, mitä sitä lavatanssipuolelta, niin kuin nimenomaan lavatanssipuolelta tulee. Eli järjestetään alkeiskurssia ja sitten kun alkeiskurssit sujuu, niin sitten voi siirtyä keskitason ryhmään ja sitten kun ne sujuu, niin voi sitten siirtyä jatkotason ryhmään. Ja mitä tuossa kattelin teidän lukujärjestystä, niin siellä oli ainakin hurjan paljon erilaisia kursseja. Mitkä on ollut nyt suosituimpia tässä kevään aikana? No kyllä ne on nuo muutaman vuoden jo ollut nämä lattarit, eli rumpa ja satsatsa ja hidas valssi ja sitten nämä kädenalitanssit aina tuo myös saivit ja buskut ja bugit. Mutta kaikki kurssit, niin kuin tänäänkin tuo Foxi, semmoinen perustanssi, mikä on ihan kaikkien tanssien niin kuin äiti voi sanoa, että jos tämän opettelee, niin aika pitkään pätkä jo tanssiivista pärjää. Niin. No entäpä sitten sellainen ihminen, kuka haluaisi lähteä harrastamaan tanssia, mutta ei oikein tiedä, mistä aloittaa, niin mitä sanoisit hänelle? Mitenkä kannustasit aloittaa tanssiharrastuksen? No ei muuta kuin rohkeasti tuosta kynnyksen yli tulee, niin siitä se lähtee. Ja se monelle on se ensimmäinen kerta, kun ne uskaltaa tulla tuon kynnyksen yli, niin sitten se onkin siitä helppoa ja se vie mennessään tämä tanssi sitten. Ja se on tosi mukava harrastuksen itselle. Että. Ja myös pariskunnille, joilla on jo... Niin tavallaan lapset on niin iso, että voi lähteä kahdestaan harrastamaan. Tosi mukava yhteinen harrastus. Ja täältä Ahjokeskukselta Tanssin taikaa ry:n Foxi-tunnilta löydettiin Jari ja Marja. Moikka. Moi. Te olitte tuolla tanssahtelemassa. Minkälaista se oli tänään? Ihan mukavaa, että tämä ei ollut ensimmäinen kerta, kun Foxia ollaan käyty. Syksyllä käytiin edellisen kerran ja vähän oli jotain tuntumaa jotain hommaa. Vähän oli jotain, mutta aina sitä vähän unohtaa. Niin. Ja aina oppii jotain. Kertausta, tosi hyvää kertausta. Joo. Kauanko olette harrastanut tanssia? No syksystä. Tässä syksystä joo. Aina yleensä näitä maanantain kursseja. Niin. Nämä sopii parhaiten ehkä lapsiperheen ohjelmaan. No. Minkälaista on ollut harrastus?
No sanotaan nyt näin, että täältä lähtee aina tosi hyvällä tuulella. Että kyllä mä nytkin väsytti ihan tosi paljon tänne lähtiessä, mutta täällä joutuu keskittymään, niin siinä tavallaan niin ne työasiat unohtuu mielestä. No entä sitten semmoiselle ihmiselle, kellä ei ole vaikka paria, niin löytyykö täältä paikan päältä sitten pari tarvittaessa? No suuri osa meistä täällä on, ketä tänne tulee tänäkin iltana, niin on parittomia. Ja meillä vaihot toimii, että pieni pätkä tanssitaan ja taas vaihdetaan ja tanssitaan ja vaihdetaan. Että se on semmoinen vaihtorinki, joka lähtee sitten pyörimään. Että kaikki pääsee kyllä tanssimaan, että onpahan paria tai ei. Ja minäkin pääsin kokeilemaan tänään. Kyllä pääsit, varmaan pojat vies. Muutenkin tästä suomalaisten pitäisi olla ylpeitä tästä meidän hienosta tanssikulttuurista, että mun mielestä ei missään maailmassa ole tämmöistä tanssikulttuuria eikä tämmöistä tanssitaitoa kuin suomalaisilla on tällä hetkellä. Ne tanssii kaikkia tansseja, niin kuin monesti sanonutkin tuonne Eurooppaankin menee jonkin etelän lomakohteisiin keskiverto suomalainen tanssipari, niin kaikkihan siihen kiinnittää huomioon, koska se osaa kaikkea tanssia. Että se on tosi mahtava kulttuuri ja meidän pitäisi vaan siitä huolehtia, että se säilyy täällä. Ja sitä työtähän me tässä koitetaan koko ajan tehdä. Niin tosiaan 15 vuotta ollaan opetettu Riitan kanssa ja tehty tätä työtä lavatanssikulttuurin ylläpitämiseksi ja kehittämiseksi. Onhan se kulttuuri tämän 15 vuoden aikana kehittynytkin hirveästi. Tansseja on tullut valtavasti ja porukat tosiaan tanssii monipuolisesti tänä päivänä. Kaikki lattarit ja salsat ja kädenalitanssit ja mitä ei silloin vielä 70-80-luvulla ollut ollenkaan lattialla. No mitenkä sitten, jos haluaisi lähteä täältä Ahjokeskuksen treenisalista vähän tuonne ulos harrastamaan, niin missäköhän pystyisi sitten lähteä lavatansseihin? No tosi hyvähän näitä toteuttaa just niin kuin lavoilla. Tässä Keski-Suomessa ollaan vielä siinä onnellisessa asemassa, että muun muassa talvipaikkojakin löytyy tästä aika läheltä. Eli Kartanokievari ja Äänekoskella ja Revontuli löytyy tuosta Hankasalamme suunnasta ja sitten kesälavoja on ympäriinsä, että siellähän niitä kilometrejä saadaan sitten, kun täällä käydään ensin opettelemassa ne askeleet. Niin. Raja sekä tuo, siihen oli kirjoitettu, tässä alkaa tuo.